tämän kaarien kanssa ja yritettiin ainakin parhaamme, mutta sen näkee sitten vasta niinku pistä eristä. Ei sitä olla vielä nähty tarkkaan sieltä. Täytyy tarkistella sitten tarkemmin. Niin, kuitenkin ensimmäinen kerta teille olympiajäillä. Niin, kuinka paljon oli jännitystä ennen tuon suorituksen alkua? Oikeastaan ei siinä ollut mitään sen niinku ihmeen, ainakaan omalla kohdallani, että musta tuntuu, että meillä oli tosi hyvä sellainen yhteinen fiilis ja rento sellainen hyvä kisafiilis. Pystyi luottaa niinku omaan tekemiseen, niin ei se tuntunut mitenkään erilaiselta kuin mikäänkään toinen kisa. Niin, kaksi paria. Kun menitte siinä heti ekan parin ohi, niin putoaa sitten tuosta vapaa-ohjelmasta 3 pinnaa ja jäitte tuosta omasta ennätyksestä. Niin mitä te uskotte tällä hetkellä, että riittääkö toi? No, ollaan tyytyväisiä nyt ensinnäkin siihen, että tehtiin se oma paras suoritus ja nyt sitten vaan jännitetään, että riittääkö jatkoon, mutta ei pysty antaa sen enempää. Toivomme tietenkin, että ollaan mukana. Mutta kuitenkin vuosikausien tauon jälkeen palautitte suomalaisen jäätanssin tänne olympiajäille, niin minkälainen merkitys sillä on teille? On sillä iso merkitys, että on siitä aikaa, kun viimeksi Susanna ja Petri on ollut olympiajäillä, ja tosi hienoa Suomen jäätanssille, että ollaan nostettu Suomi tänne takaisin olympiajäille. Kiitos.